Hei moi ja Raaso ja mitä näitä taas oli? No niin ja tervepä taas. Se olisikin nyt tämmönen vähän erilainen video tällä kertaa ja... Niin. Ja niin. Niin, me ollaan lähdetty näihin kotkotuksiin matkaan, mitä on nyt kaikilla muillakin. Pitääkö se tuokin tehdä, kun kerta saatiin tuota... Niin. Onneksi Jari and Friendsin Jari oli hänen suosiollisella avustuksella saatiin käsimme tämä... Joo, kun minä aloin vähän hökäilöimään, mulla meni ohi koko homma. Niin, ja onneksi se Jarssi testasi tätä muualla, niin meille jäi niin. Sitten tämä, niin eipä me muuten olisi tätä saatu. Joo, mullahan meni väärinkäsitys, tai Jari ymmärsi väärin, siis että minä olin tilannut, Jari luuli, että olin tilannut tuon, mutta enhän minä sanon aikaiseksi tilata, niin Jari oli yksi ehtinyt tilata tuon, ennen kuin sillä oli se oma maistelu siellä. Niin. Missä nyt kävikään maistelemassa, eikä tämä sinä oli, en muista. Mutta joo, tässähän on niin kuin varmaan olette kattonutkin videoita, niin tässä on 3 eri tulisuusasteella olevaa Turkin pippuria. Ja sehän oli, että minuutti pitää imeksiä ja sitten purra ja sitten seuraavaan huuleen. Ja... Niin. Eikä siinä kun... Ja... Pitääkö meillä lukea nuo tekstitkin oikeastaan? Ei tarvi. Ei me osaat. Mitä sinä lukee? Kare fulli read the instructions inside. Inside. Ja world hottest Turkish pepper. Niin. Ja mitä nämä oli? Se oli green... Fiery green pepper. Mitähän tuolla osuutaan? En minä tiedä. Scorching orange pepper. Ja infernal. Infernal red pepper. Joo. No niin. Joo. Mikähän me tehdään jakoa ja... Niin, kristillinen tasajako. Kohta käy kipiästi. Katsoppa, kun tuossa on tommonen juttu. No niin, on. Mä aukisin sen. Oi. Minä voin katsella tuota lappusta. Ensimmäinen on tuo vihreä, Fiery Green Pepper. Pahoittelu tästä lontoon kielestä, kun tämähän ei ole edes rallienglannin tasolla. Vihreä, oranssi. Ja punainen. Punainen, ja... Minulla on samanlaiset. Joo. Eli ensimmäisenä vihreä, sitten tuo oranssi ja viimeisenä punainen. No. Sulla on kellokin tuossa on. Niin, kellokin on mulla valmiina täällä, niin tuota, sen saa avata kuitenkin. No minä jo avasin. Jaa. Tämä on pienempiä kuin normi Turkin pippuri. Niin vähän on. No eikä siinä... Laitetaan kello käyntiin ja lähdetään lutkuttelemaan. Tässä on semmoinen normisalmiakin maku. Tai siis Turkin pippurin maku, mutta on tämä tulisempi. Mä menen nokkaan. Ei tämä kyllä hävin makusta. Alakumaku oli aika hyvä. Mutta tämä on jo vahvempi kuin normi Turkin pippuri. No. Voi ei. Mä nyt liian tulinen on, mutta... Tulee nuo... On tämä aika paskan makusta. Hyi. Maistuu ihan Turkin pippurille, joku sanoo. Kohta on mennyt minuutti. Minä jo alkoin puremaan, kun tämä hajosi. No niin, minuutti tää. Mitä väliä tällä on tällä puremisella, kun tuli nuo jäysteet ja tuolta sisältä tuossa imeeksi? Mulla on kai... Kyllä tällä ei mitään tekemistä Turkin pippurin kanssa, minun mielestä. No ei nämä maistu Turkin pippurin. Minun mielestä maistuu. Jaa. Salamiakille. No, nollataan me kello. Oho. Kurkun päässä pikkusen tuntuu. Missä? Kurkun päässä. No niin, sitten. Oranssi. Jälkeen poltet. Enää tule. Kaikkein hullut. Niin, kaikkein tämmöisiä no niin. Hämpötyksiä, mitä kaikki muutkin tekee, mutta... No niin. Ja taas se minuutti. Ei maistu kuin tuo ensimmäinen. Ei maistu, niin onkin muuten.
Mä oon kohtuullisen... Ei, mä tiedä oikein mille tämä maistuu. Ei. Mitä on kattonut niitä videoita, niin... Niin tuota... No sanoin, että tämä on parhaimman makuinen, mutta eikä tämä maistu millekään. Kurkun päältä poltaa. Ei tämä niinku liian tulinen ole, mutta kurkun päällä polttelee melko riskistä. Onhan tämä siis hauska tuote niinku tämmösenä, joka haluaa tämmösiä... No on muuta. Mutta ylihintainenhän tämä on. Joo, 15 euroa tuo paketti, eli yksi karkki on 2,5 euroa kappale. Kohta on taas minuutti mennyt. Raakaan nokkavuonna. Mä en pidä purjeeksi, jos meni se rikki. Amalkaa, mitkä se tulee hampaa. Tämä tulisuus ei tunnu suussa oikeastaan ollenkaan. Kurkun päässä on vaan. No ei ollut kummonen. Mutta tosta ei kyllä maistanut yhtään, mikä makunen on. Ei. Minä ei saa tätä aukissa. Ei aukea. Infernal Red Pepper. Nyt on paha. Paha tilan. Tää mulla on rikki. Onko? Oh. No hyvä. Kurkunpäitä polttele. On näissä jonkun verran potkua. No on, mutta ei nämä vielä liian tulisia. Mutta nollata tämä kello. Nollataan kelloja. No niin, kiitos Nam. Kurkunpään tuo polte on aika kauan. Olisiko on helpompi, jos pitää vaan tuolla piilossa tätä ja sitten... Niin, hampat jää ihan vähän. Mulla on muuten silmiltä valluu vesiin melko riskisti. Sitten kun ne hiki tuli. Mitä on kolmina yleensä kun täällä poppamiehellä oli niitä... Oliko ne manalan makeisia vai mitä ne oli kovaa? No se oli hyvän makuisia. Tänne mä oon ihan... No kun ensimmäisen jälkeen en maista mitään, se on ihan sama millä se maistuu, vaikka... Mutta ensimmäisekään ei muuten kyllä kovin montaa viittis syyä peräkkäin. No ei. Kohta on minuutti. No niin. No niin. Nyt pitää pureistua tämä. No ne on syöty. Niin nollata aika ja... Ootellaan se 5 minuuttia. Aikana... Niin, se on niinku 5 minuuttia, ootellaan nyt. Oliko muka? Joo. Ei tästä nyt liian pitkä tuu tästä videosta. Nehän kattoo, että jaksaa kattoo. Sitähän voi näkellä laita viime. Kieltä polttele. Ja kurkun päätä. Ja nyt alkaa vesi valumaan. Joo. Ollaanko me nyt päästy niihin, mikä Fasher Groupin... Mestarit. Joo. Täällä on joku Turkish Pepper Dare, mikähän... Niin, sehän piti täkätä vissiin sitten Fasher Group. Ja... Niin. Jälkipoltto nousee kurkunpäissä aika kivaasti. Kieltä polttelee. Kurkunpäitä ja kieltä polttelee. Joo. Meiku pali. Onneksi ei ole pelkoa, että tästä tulisi mitään vatsakramppia. Sitä pelkoa ei ole. Tuskinpa. Se on vissiin, että polte on tehty uutteella. Tai kapsaisiin. Ei ollut kapsaisiin niin. Uutteella vissiin. 4 minuuttia vielä. Ei vittu. Sulla ei silmäpussit hikoilee. Meleekö voivakkaasti? Hieman. Ei paperia. On. Onko? Ei. Käy pyyhkeä. Mutta semmonen, joka ei syö ollenkaan tulista, niin ei ehkä kannata syödä näitä. Ei, eiköhän nämä ole vissiin loppuun myyty ihan kokonaan, ainakin siellä Watcher Store, mikä se on, niin
Joo, ei siellä ainakaan ollut. Siellä ei ollut. Mä olin vaan semmoinen erä. Ei tässä kyllä puhuta 5 minuutista mitään, mutta kyllä me odotetaan se 5 minuuttia. No sitä minäkin, että ei tässä kyllä ollut mitään 5 minuutin hammaa. Paljonko on mennyt? 2 minuuttia? Niin, ei, tuo menee äkkiä tuo aika. Tässä odellisahan voi jo antaa arvosanoa tälle, niin ei venyt sen pidemmälle tämän. Ensimmäisessä maistui, tuli se turkinpippuri semmoinen maku, mutta oli se vahvempi kuin, ja polte oli vahvemman makuinen oli kuin ja pienen normiturkinpippuri. Niin. Oli mutta sen ensimmäisen jälkeen oikeastaan niin ihan se vaan mitä olisi tunkenut sulla. No melkein. Ja mutta kun se tuli tai polte vaan niin kurkun päässä lisääntyi. Toinen ja kolmas ei maistunut kyllä niin kuin millekään. Ei. Miten mainetta niittänyt vanhempi herrasmies arvioisi tämän tuotteen? Maustahan nyt ei oikein voi antaa mitään. No, pakkohan se on joku arvosana. No, sanotaan nyt ensinnäkin näin, että jos hintaa ajatellaan, niin onhan tässä rahastuksen maku aika riskisti. Että 2,5 euroa tulee kappaleelle hintaa ja tämähän on kello vaan tehty tämmönen näin, niin saadaan tästä tämmönen buumi aikaiseksi ja kaikki niin haluaa testata ja niin tehdä ja näin, niin Fatserille mainosta ja niin. Mutta niin ollaanko mekin nyt tässä niinku sirusapinoina tuottamassa siruskuvia kansalle? On. Niin maltaan tosiaan, niin no sanotaan, että tuo ensimmäinen mikä oli tuo vihriä, että jos noita olisi pussissa myytäisi niinku pussillisena, niin kyllä noita voisi no osta, näitä voisi ostaa pussillisen ja silloin tällöin yhden tai kaksi maksimissaan syyä. Niin hyvä salamiakin maku, niin se tuli minun mielestä. Mutta muuten kyllä niin tämä niin on tämä aika turha juttu. No. Ja tuo tosiaan, että nuo kaksi viimeistä, niin ne ei maistunut kyllä, niin se ei tullut mitään makuun. Ei. Että niin jos ajatellaan kokonaisuutena tämä, niin mitä tälle nyt antaisi? Minä annan arvosanaksi 2/5 tälle jutulle. On tässä aika semmoinen tosiaan, että ei tätä kyllä kannata tämmöisen tuliseen tottumattoman, niin ei kyllä kannata syy. Ei, tässä ei, se ei kyllä jää tekemättä semmoisella, joka ei ole tottunut tuliisiin. Mutta eri lailla tässä tulee tuo tulisuus, kun mitä on noita silikastikkeita syönyt, niin niissä ei tule sillä lailla tuo niin kova tuo tulisuus, tai polte ei tule kurkun päähän niin kuin näissä tullut. No. Sinä annat semmoisen arvosanan ja meillä tulee muuten 5 minuuttia ihan kohta täyteen, niin mitähän minä sanoisin tästä tuotteesta. Kallishan tämä on ja tosiaan ensimmäisen pastilin jälkeen ei en näe ihan sama mitä olisi tunkinut suuhun. Poltetta vaan on ja 5 minuuttia tuli täyteen siinä, niin pysäytetään kello. Joo. Ei, minä en sano vaan, että 1/5 ja that's it. Niin, elikkä minä annan 2/5 ja sinä 1/5, niin sehän niin 1,5/5 keskimääräisesti. Kyllä. Niin kuin kokonaisuutena aaten. Mutta ihan mukava tämä oli tehdä kyllä. Oli kyllä. Eikä tämä nyt oikeastaan niin no ennakko-odotuksiin, niin en minä uskonut, että tämä mitään mahdoton tulinen on. Mutta vähän jännitti kuitenkin. No vähän jännitti ja kyllä tuo nyt kuitenkin tuo kurkun päässä oli yllättävän kova polte. Mutta nyt alkaa jo olla jo. Ei ole lähellekään niin. Ei. Joo, mutta tämä oli tämmöinen testi tällä kertaa ja pitää tehdä tämän hökäilleen kanssa tämmöisiä näppäinkin videoita useamminkin. Samoin. Tämä on ensimmäinen meidän tämmöinen näppäin video. Samoin. Jotakin aina keksit. Niin, mutta eipä tässä tämän kummempia tällä kertaa taas, niin mehän palataan asiaan, kun aihetta ilmenee ja nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro. Ei muuta kuin harasoo ja moro vaan kaikille ja näkemiin.